israelilaiset sokeaksi niille kärsimyksille, joita he aiheuttavat palestiinalaisille. Näin ei varmaankaan saisi sanoa, mutta välillä minusta vaikuttaa siltä, että kun israelilaisilta loppuvat hyväksyttävät argumentit, joilla he selittelevät palestiinalaisille aiheuttamaansa tuskaa, niin silloin israelilaiset ottavat käyttöönsä natsikortin, holokaustin, antisemitismin ja kuolemanleirit. Minun on pakko pyytää anteeksi ja toivon itsekin, ettei tuo edellinen lause olisi totta, mutta siltä se kieltämättä välillä vaikuttaa. On aivan kuin israelilaiset eivät kerta kaikkiaan tahtoisi päästää irti menneestä. Ja onhan se vaikeaa ja ymmärrettävää, kun menneisyys on niin synkkä. En vaadi ketään unohtamaan sitä israelilaisten ja juutalaisten kamalaa menneisyyttä. Se ei olisi oikein uhreja, mutta ei myöskään tekijöitä kohtaan. Muistamalla varmistamme parhaiten, ettei vastaavaa enää koskaan pääse tapahtumaan. Mutta, ja taas sanon varmaan jotain sellaista, jota en saisi sanoa. En voi olla saamatta sitä vaikutelmaa, että israelilaiset jollakin kieroutuneella tavalla suorastaan, jos eivät nyt nauti, niin ainakin käyttävät tilannetta hyväkseen. Tarkoitan sitä, että joskus ei voi välttyä siltä tunteelta, että israelilaiset ottavat irti kaiken mahdollisen ja kaiken, minkä vain voivat, tästä maailman kollektiivisesta syyllisyyden tunteesta. Ja mehän syyllistymme heti, kun joku vetää juutalaisvihaajakortin esiin, koska mehän olemme tavallaan syyllisiä. Emme tietenkään me, jotka emme edes olleet syntyneet silloin, mutta sillä tavalla kuitenkin me. Jos meitä ajatellaan maailman kollektiivina, joka ei ole juutalainen, niin silloin me kaikki olimme aikoinaan syyllisiä siihen, että toisen maailmansodan kuolemanleirit edes olivat mahdollisia. Ja tähän meidän kollektiiviseen omaan tuntoomme, siihen israelilaisten on helppo iskeä. Ja arvatkaa, että minusta tuntuu, että he tietävät sen ja iskevät siihen jatkuvasti ja tahallaan. Tuollainen tunteisiin vetoaminen, se on helppo keino saada myötätuntoa. Jos joku osoittaa ja kertoo kokemistaan kärsimyksistään, niin ei siihen yleensä mennä sanomaan mitään epäkohteliasta tai ilkeää. Sellaisessa tilanteessa yleensä vain nyökkäillään, ollaan samaa mieltä ja osoitetaan myötätuntoa. Sehän on sivistyneen ihmisen tapa käyttäytyä. Ja suurin osa meistä myös käyttäytyy sillä tavalla. Ja Israelkin tekee näin. Se vetoaa tunteisiin ja natseihin ja kuolemanleireihin ja antisemitismiin ja pelataan sitten sitä kautta ja näiden avulla maailman kollektiivisella omalla tunnolla. Mutta samalla kun Israelin toinen käsi anoo maailmalta myötätuntoa, niin toinen käsi Israelin selän takana kiduttaa, nöyryttää ja tappaa palestiinalaisia. Mutta siitä ei saa sanoa poikkipuolista sanaa, koska juutalaiset ovat kärsineet näin paljon. Katsokaa nyt, näin paljon. Mitä sitten, jos muutama palestiinalainen koti jyrätään maan tasalle? Mitä sitten, jos muutamaa palestiinalaislasta kidutetaan vankilassa? Mitä sitten, jos palestiinalainen nainen ei pääse sairaalaan synnyttämään, koska Israel on rakentanut muurin? Mitä sitten? Katsokaa meitä juutalaisia. Me olemme kärsineet. Me tiedämme, mitä kärsimys on. Minusta on kamalaa puhua tällä tavalla. Ja uskon, että monen mielestä on kammottavaa kuunnella tällaista puhetta. Minä kyllä toivoisin olevani väärässä, mutta en kuitenkaan enää usko olevani väärässä. En ole ainoa, joka on alkanut kyseenalaistaa Israelin toimia ja varsinkin motiiveja. Miten on mahdollista, että kansa, joka on kokenut niin valtavasti kärsimystä, kykenee itse aiheuttamaan toiselle kansalle samantapaista kärsimystä? Aina ja joka käänteessä israelilaiset ovat vetoamassa niihin omiin kärsimyksiinsä, mutta kykenevät kuitenkin sulkemaan silmänsä niiltä kärsimyksiltä, joita he aiheuttavat muille. Ja jotenkin pöhköä on tietenkin se, että koko muu maailma on aika kauan kulkenut Israelin pillin mukaan. Mutta minä luulen, että mielipiteet ovat muuttumassa. Israelilaisten mielestä mielipiteet muuttuvat siksi, että maailma on uuden antisemitismin kourissa. Mutta en usko, että se on totta.
Taustalla on se, että maailma alkaa suhtautua yhä kriittisemmin Israelin touhuihin Palestiinassa sen takia, että ne oikeasti ovat julmia, nöyryyttäviä ja täydellisen ahneita ja epäinhimillisiä. Israel on kohdellut palestiinalaisia julmasti jo yli 40 vuotta. Mutta mistä mahtaa johtua sitten tämä, että maailma viimein alkaa nähdä palestiinalaisten kärsimykset? Ehkä aika on tehnyt tehtävänsä. Aikaisemmin israelilaiset kykenivät hautaamaan palestiinalaisten kärsimykset niiden omien kärsimystensä alle. Enää se ei onnistu. Palestiinalaiset ovat saaneet äänensä kuuluviin, ja minä epäilen, että taustalla on se, että me olemme kaikki jo väsyneet siihen, että parhaillaan menossa olevaa väkivaltaa puolustellaan sellaisella väkivallalla, jota on koettu vuosikymmeniä sitten. Syyskuusta vuonna 2000 joulukuuhun vuonna 2008, eli 8 vuoden ja 3 kuukauden aikana, Palestiinan ja Israelin välisissä yhteenotoissa on kuollut huomattavasti enemmän palestiinalaisia kuin israelilaisia. Palestiinalaisia tapettiin tuona aikana lähes 5000, israelilaisia noin 1000. Kuka tahansa laskutaitoinen kuulee ja ymmärtää, minkälainen epäsuhta näissä numeroissa on. Minkä takia tätä ei sitten tuoda vahvemmin esille julkisuudessa? Miksi niin moni ihminen kuitenkin elää siinä uskossa, että israelilaiset ovat niitä, jotka kärsivät eniten? Miksi YK ei tee mitään, jos asia on noin mustavalkoinen kuin mitä numerot antavat ymmärtää? Eikö YK tiedä vai eikö se välitä? No, turha luulla. Kyllä YK tietää. Moni muukin tietää. Mutta harva kertoo. Ja vaikka YK kertoo ja moni muukin kertoo, niin Israelia ei voisi vähempää kiinnostaa. Israel on näyttänyt valtansa ja voimansa palestiinalaisille eri tavoin. Minun mielestäni siinä on nyt kyse silmittömästä ja kohtuuttomasta väkivallasta, jolla ei ole mitään tekemistä palestiinalaisten tekojen kanssa. Sellaista väkivaltaa ei pysty selittelemään koetuilla kuolemanleireillä ja antisemitismillä. Vai hyväksytkö sinä 10-vuotiaan Essatin hakkaamisen syyksi sen, että juutalaisia tapettiin kuolemanleireillä 60 vuotta sitten? Saavatko israelilaiset sotilaat hakata palestiinalaisia pikkulapsia tuntitolkulla vain sen takia, että natsit tekivät juutalaisille ennen kokemattomia julmuuksia 60 vuotta sitten? YK ja moni muu taho on useaan kertaan tuominut israelilaisten mielivallan ja väkivallan ja puhunut ihmisoikeuksien räikeistä loukkauksista. Mutta Israel ei reagoi. Tai jos reagoi, Israel reagoi huutamalla natsi, natsi, juutalaisvihaaja. Ajatelkaa, tämä koko ohjelma-aika on nyt täysi. Enkä edes vielä ehtinyt käsitellä muuria, siirtokuntia, miehitystä, veden varastamista, viljelymaitten ryöväämistä. Aika paljon jäi sanomatta. Kerro, mitä mieltä sinä olet. Käyttääkö Israel maailman huonoa omatuntoa kilpenä, jonka takana he voivat sitten tehdä julmuuksia muille ihmisille? Aiheesta voi jatkaa keskustelua ohjelman nettisivuilla Yle Radio 1 / Kirsi Virtanen.